viirettä. Tsäys, mitä tää on mun oksennusvlogi. Ne chilit tuli takas, nyt polttaa. Relax, take it easy. Tässä on sane, tässä on toinen sane. Voi luoja taas yksi sane. Sös, mä tykkään saneesta. Tää koira syö mitä vaan paitsi koiran paskaa. Tämä koira on erittäin vahva. Faktaa koirista. Tiesitkö, että koirat on Tiesitkö myös, että ne on ystävällään ja loistavia kumppaneita? Tää koira on Kamu. Mä rakastan häntä. Hei Kamu, missä oot ollut? Edessä? Lol. Sitä pitää selvässä. Jalasta karapais. Jalasta. Joulukalenterit. Sinänsä ihan hauska, että pystyy odottaa jouluun ja avata niitä luukkuja ihan yksitellen, mutta